Eli moikka, tässä on Sessi. Ja tässä on tietenkin Problem Girl. Joo, ja kaikissa tämmöisissä videoissa, mitä me niinku puhutaan, tai esillä meillä elukoita ja laitetaan kynsiä ja muita, niin siinä on sitä enemmän. Ja tänään pitäisi tulla sitten vielä ehkä toinenkin video. Mut nyt tässä on mun ihana pikku pupuni, Peppi, joka on nyt vähän hermoromahduksen partaalla. Joo, eli se on 8-vuotias. Ja mä oon saanut sen mun kummitädiltä. Eikä olisi nyt kuvaa mua. En. Hyvä. Mun paita näkyy. On saanut, joo saita. Niin on saanut mun kummitädiltä synttäri kautta joululahjaksi. Sain niinku molempina sen. Ja sain niiden vanhan pupuja. Mä sain tämän, kun tämä pupu oli 1-vuotias. Mä olin silloin jotain, en muista. Peppi aina putu. Varoitin säikäin. Ei säikähän. No niin. Joo, ja sitten tästä pupusta voi laittaa kysymyksiä sinne kommentteihin. Se on siis sen verran vanha, että se on tuossa kaljukohta, voit kuvata. Sori Peppi, me kuvataan sun kaljukohtaa tuolla noin. Jos edessä tällaista vähän kaljua, lähtee karva helposti. Ja se lähtee ihan matleen nyt syvälle. Tai en mä siis silleen revi, mutta niinku, jos se ihan pikkusen tekee tälleen. Mutta korva liikkuu äsken, kun mä tein tälleen. Joo, eli kysymyksiä voi laittaa sinne ja seuraavan kerran kun tehdään lemmikkivideoa, me yritetään päästä kuvaa tämän Problem Girlin lemmikkejä. Kato, kun on koiraa ja kissaa ja onks muita? No ei, mutta siis, koska tietenkään tämä Sessu Pet Shop ei voi päästä meidän isällä ainakaan nyt lähiaikoina, niin jos Sessu Pet Shop ei pääse, niin sitten mä teen itse videon. Niin ja sitten me niinku, hän on silleen, että se saattaa tehdä sen videon, mutta mä en vaan niinku oo siinä. Mut sitten tulee tälle kanavalle. Ja sit mä teen ehkä siitä koirasta silleen, että mä niinku piilottelen namuja ja sitten saa etsiä niitä. Että siinä on teillekin hauskaa katseltavaa, mutta en mä vielä... Auts. Ai niin joo, joskus on mahdollista, että näytän kun pupuni pelaa jalkapalloa, se saa pelata jalkista. Osaatko sä pelata jalkista, Sepä Peppi? Osaat sä pelata jalkista? Joo, tosin se osaa pelata jalkapalloa, se on ihan semmoisella pehmopallolla ja Problem Girl varmaan hakee sen tuolta hyllystä. Nyt. Joo, nyt. Minun pikku Peppusen jalka. Tässä on jo 2. Ihan sama on niitä aamusta. Ja pidätkö tätä? Liikuta Peppusen. No niin, hyvä. No niin, ja kuvaa sen suuta, kun se syö sen. Peppi. Eikä se purassa se on sormesta. Ei. Nyt se mutustaa sitten tässä mun sylissä. Jee. Minä. Joo, mut ei me sitten nyt. Tänään mä ehkä